Olen Plusterveystunteella Oulussa töissä psykoterapeuttina. Mä oon aikuisten psykoanalyyttinen yksilöpsykoterapeutti ja kuvataidepsykoterapeutti. Plusterveys on kotimainen yritys. Me tarjotaan monenlaisia mielenterveyspalveluita. Plusterveydessä mä koen, että on erittäin tärkeää se, että täällä on työrauha, mikä on olennaisinta tämän tyyppisessä työssä. Työntekijänä voin ainakin omaan työhön vaikuttaa hyvinkin paljon, että saan määritellä milloin teen työtä, teenkö virka-aikaan vai vaikka ilta-aikaan tai viikonloppuna. Jos on joku vaikea kysymys, mikä liittyy johonkin tietoliikenneasiaan tai johonkin sopimusasiaan, niin niissä ei tarvitse kokea olevansa yksin, vaan saa apua. Täällä ihmiset tuntee toisensa ja meillä on täällä tosi hyvä yhteishenki. Plusterveys sopii hyvin monenlaisille psykoterapeuteille ja mielenterveyden ammattilaisille. Täällä on meillä kodikkaat tilat ja työhuoneen saa suunnitella sen kaltaiseksi kuin ihan itse haluaa. Mikä tahansa psykoterapiatyö, niin siinä täytyy kyetä aika itsenäiseen työhön. Mutta sitten kun tarvitsee sitä sosiaalisuutta ja sitä työkavereiden mukavaa seuraa, niin sitten mä menen tuonne kahvihuoneeseen. Plusterveys työpaikkana on hyvä, koska täällä ymmärretään, että mitä se psykoterapiatyön tekeminen vaatii. Työnteosta voi iloita ja nauttia ja se on toteutunut täällä.